No niin, eli tämmönen mökki meillä on Rukalla. Joo, siinä on peili, tuossa on toi perus oleskelutila. Sitten täällä on tämmönen niinku yksittäinen makuuhuone. Se on niinku 2 hengelle makuupaikat. Joo. Tommonen yöpöytä, siinä on vähän säilytystilaa. Sitten tää on tämmöset lamput. Saa vähän niinku tommonen yövalo. Tuossa on petivaatteiden säilytyskaappia. No. Tää on sieltä valo pois. Sitten täällä on toinen makuuhuone. Vähän valoa tosta. Tää on niinku tämmönen ajateltu ehkä pariskunnalle lähinnä, kun on sänky tuolla lähteen mukaan. Ne niinku saa erilleenkin. Sitten siinä on tuuletusikkunaa. Siinä on järvinäköala, no näkyy vähän huonosti tällä kellä. No, aika nätti toi rukataulu, talvinen ruka siinä. Täällä on kans yöpöytä ja yövalot. Ihan kohta kokoinen kaappi, niin voit saa sinne kaikki vaatteet säilytykseen. Sitten tässä on tää tämmönen pentteritila, ruoanlaittomoduuli. Siinä on hellaa ja kaikkea. Tiskipöytää, kahvinkeitä ja kaikki perusjutut löytyy mikroon. Ja astiat oli tuo vähän jännästi tuolla kaapissa. Ne ei ollut niinku tuossa noissa kaapissa, mitkä on tuossa tiskipöydän päällä niinku yleensä. Joo, semmonen perusruokailutila, sohva. Tää oli ihan kiva tää takka, että sillä sai kyllä mukava pehmeitä lämmöt tänne sisälle. Ja no, telkkaria ja tolleen vähän puita. Sitten täällä on parveke. Täältä parvekkeelta on ihan kivat näkymät. Näkee niinku tonne, ihan tonne rukan rinteisiin ja parkkialuetta. Sitten tuolla päin on järvi. Toi on talvijärvi, mikä tuossa näkyy. Tässä on sitten tommonen pieni pöytä ja 2 tommosta puutarhatuolia. Ihan mukava. Ainakin näin kesällä. Mä en tietysti talvella se on vähän kylmä. No se oli semmonen. Sitten täällä on vielä tämmönen, tuossa on siis yksittäinen vessakin vielä. Täällä on tämmönen pesuhuone. No perusvessanpönttö ja perinteinen suihku. Ja mikä parasta, täältä mökistä löytyy sauna. Aika pieni tämmönen, sanotaan, että tää on niinku tämmönen 2 hengen sauna. Ehkä just 3 pientä ihmistä menee sinne, jos on ihan sillit suolassa. Mutta muuten 2. Ihan kiva. Tässä on muuten aika jännä tää ovi. On melkein puolet tai yli puolet tästä saunan seinästä. Se on mun mielestä aika erikoista. Joo, semmonen mökki. Se on sitten vielä toi eteinen, tommonen pieni.